Morjessa kaikki ja tervetuloa ekan kisavideon pariin. Tänään tosiaan Itä-Suomen AM-tuuri eka osakilpailu täällä Suonenjoella. Kiertää kaksi kierrosta Suonenjoen frisbeegolf-rataa, eli 23 väylää olisi tarjolla. MA1:ssä pelataan 917 rating tänä päivänä ja sanotaan, että tavoitteena on pelata yli oma reitingi ainakin ja ettei olla viimeisiä. Ne on aina hyvät tämmöiset aloitustavoitteet, että pelaa paremmin kuin mitä reittinkisijoilla on viimeinen, niin se on aina hyvä startti, niin lähdetään niille liikkeelle ja seuraavaksi mennäänkin sitten varmaan tonne meikäläisen comment boothiin, eli en tossa keskikierroksella lähde kommentoimaan heittoja, vaan tyydyn sitten tuolta ruudun takaa kommentoimaan sitten jälkilähetyksenä sanotusti noin meikäläisen suoritukset. Mutta pitemmittä puhetta, niin lähdetään pelaamaan. No niin, sitten laitetaan homma käyntiin. Väylä ykkönen tosiaan, ei ole kuin 55 metriä, mutta tässähän on hazardialue, tai tämä on tämä saariväylä. Ja valitettavasti ensimmäinen heitto koko kisassa, niin päädyttiin niukasti hazardin puolelle. Tuolla näkyy tosiaan tuo piirretty viiva keppien välissä ja hazardista pelataan siitä, mihin jäädään. Ja se oli sitten turnauksen ensimmäinen putti ja turnauksen ensimmäinen väylä, eli bogilla lähdettiin valitettavasti liikkeelle. Väylällä 2. Tämä tosiaan on yksi radan vaikeimpia väyliä. Pitää heittää, varmaan joku 130 metrin heitto pitäisi heittää ainakin, että pääsisi tuonne ylös asti. Varnelkku, tämmönen L-muotoinen. Meikäläisellä ihan pelikirjassa lukee paari, joten on tyytyväinen, että pääsin melkein ylös ja layup oli itse asiassa pikkasen vajaa. Mulla on nyt tää mutka vähän tiukka, mutta MD1:llä lähdin tuommoista puskevaa hysseä heittämään ja lopputulos itse asiassa yllätti jopa heittäjänkin, eli päästiin ihan 4 metriä puttaamaan ja pari korttia ja matka jatkuu seuraavaa väylä. Sitten tullaan väylä 3:lle. Tää on itse asiassa jostain syystä meikäläisen lemppari väyli ja mä tykkään heittää tuosta vasemmalta Antsan MD1 taas kerran kädessä ja päästään sitten saman tien nappaamaan toi bogi pois, mikä tuli otettu ykkösväylällä, niin päästään takaisin nollin 3 väylän jälkeen. Väylä 4. Tässä päästään taas heittämään vähän tiukempaan väliin. Tarkoitus oli heittää MD1 tuosta keskeltä, mutta pikkasen jäi kyllä heitto tassun valitettavasti. Ja mentiinkin tuonne oikealle oikein reippaasti. Tuolla itse asiassa on olemassa hyssägäppi, mutta se, että sä heität sinne suoraan, ei sitten ole se oikea ratkaisu. Yritin bidata koria, ei ollut kuin 10 metrinen putti sieltä. Ja paluuputti sitten palkinnossa tämmönen 9 metrinen, mutta discatcheri oli hyvä kaveri ja nappasi kyllä erittäin hyvin kiinni ton putin. Väylälle 5. Kori tosiaan tuolla ihan mäen yläosassa oikealla. Luxi Origini aika hakattu kädessä, kaunilla hinkkadäessä stensilillä, mutta heitto ei mennyt ihan putkeen. Lähti kunnon early release ja sitä sitten ollaan niin kuin loppujen lopuksi ehkä 30 metriä eteenpäin tiiltä ja vähintään se 30 vasemmalla. Tai no ei nyt ihan, ehkä 15 metriä, mutta nyt on niin kuin pitempi matka korille, mitä oli tiiltä. Explorerilla lähde heittämään scramble shottia ja itse asiassa se oli ihan hyvä, vaikka vähän oksi osukin, että jäi tämmönen 9 metriä, millä pystyisin pelastamaan paarin, jos laitan putin sisään. Valitettavasti ei paari kelvannut, joten vuoristorata jatkuu ja bogilla lähdetään kohti väylää 6. 122 metrinen alamäkeen heitettävä väylä. Tässä pitää lopussa feidata vasemmalle. Mulla on ballista pro kädessä. Haluan pienen flip-upin ja tiedän, että sen jälkeen sieltä tulee feidi kohti koria. Ei ole niin alamäkeen kuin miltä näyttää, että se taas nousee tuonne korille sitten takaisin, että vähän niin kuin heitetään jontkan yli tosiaan. Menin korista vähän pitkäksi, tämmönen 7 metrin putti ja otetaan bogi heti takaisin ja päästään takaisin paariin. Väylälle 7.
tää on ehkä semmonen väylä, mistä itse en dikkaa hirveästi, koska tässä ei semmoista selkeää väylää mun mielestä oo. Mun taktiikka tosiaan oli vaan, että heitetään Exploreria tonne oikeeseen gappiin, mikä on aina tämmönen Flattyhyzer gappi, ja toivotaan parasta. Tällä kertaa löydettiin puuta ja mitähän mä nyt väittäisin, ehkä tämmönen 30-metrinen, 25-metrinen hyppyputin paikka. Eli leijappi toisin sanoen paarikortti. Väylälle 8 paar nelkku, selkeä kahden heiton väylä. Jotkut isokätiset toki osaa tähän eagleä hakea, mutta en kuulu joukkoon, niin Exploreria vaan keskeltä tuommoinen, mitähän mä sanoisin, 90-metrinen heitto. Tuli melkein siihen täydelliseen landing spottiin. Pikkasen on aikaisessa, niin MD1 taas pieni puskeva hyssä. Ei ollut missään nimessä niin paras lähäri, mitä on heittänyt, koska puttiahan tähän jäi vielä tämmönen 8-metrinen korotettu kori, ja korin takana ottaa vielä kunnon jontka, eli sinne ei haluta tipahtaa, mutta onneksi birdie-korttiin tästäkin, ja nyt päästään taas miinukselle, tai itse asiassa ensimmäistä kertaa miinukselle. Sitten lähtee pari foreväylää. Väylä 9, itse asiassa aika helppo väylä, heitetään vaan tonne alas hysse, mutta jostain syystä puut tykkää aina ottaa nämä hysset kiinni, ja näin sitä itsekin ollaan sitten Circle 2 valitettavasti, ja putti ei ollut yhtään huono, päätin nyt mennä kameraa eteen, mutta alikseen taisi osua, ja siitä oli sitten nostopaarin paikka. Kuten sanoin, foreväyliä tulee 2 putkeen, niin tässä huomattavasti vaikeampi väylä, eli tuosta pitäisi päästä semmoinen 60 metriä eteenpäin ja sitten 15 metriä oikealle karkeasti. Orbit Felonilla tuli äärimmäisen hyvä heitto ja pääsin tähän 3 metriin, mutta ei valitettavasti maistunut tällä kertaa birdie ottaminen, niin pistettiin sitten tuommoinen 3 metrinen nätisti oikealta ohi valitettavasti. Päällä 11 par nelkku. Tässä tarkoituksena vaan heittää eteenpäin drive, joka lähtee kaatamaan 4-50 metrin kohdalla oikealle. Siellä menee metsää ja on siellä jonkinlaisia väyliäkin, mutta me nyt heitettiin vasempaan oikeaan puuhun ja lähdetään nyt pelaamaan sitten tämmöisiä aivan omia väyliä. Eli se ei auttanut kuin vaan heittää sinne, missä näytti tilaa olevan kohti koria ja sitten lähdettiin heittämään toista samanlaista, mutta jollain ilveellä siellä oli metsän raut jopa meidän puolella ja päästiin puttaamaan paaria tähän. Olisiko tämmönen 6-metrinen putti karkeasti tässä meille tarjolla, niin katsotaan jos scramble-paari jäisi. Kyllähän se sinne meni ja onnistutaan ottaa paari, vaikka metsässä seikkailtiin laittoman paljon. Sitten väylällä 12. 73 metrin par 3, heitetään tuommoisen nättiin metsäränniin. Pieni turnoveri on ns. Täydellinen linja ja S-Line MD1 taas kerran kädessä. Se on näillä metsäradoilla aikamoinen lemppari itselle, tosi pillisuora ja tosi helposti pystyy muokkaamaan, mihin suuntaan se menee. Ja napataan siitä nostobirdiä, lähdetäänkin kohti seuraavaa. Vähän samantapaista heittoa kuin äskeisellä hakee, mutta vähän pidempi väylä ja ehkä ihan inan alamäkeen. Tähtäsin vasempaan gappiin, mutta heitin oikeaan gappiin. Metsä oli mun puolella ja ollaan kuitenkin ihan asiallisella putilla. Taas tämmönen 6-metrinen tarjolla ja katsotaan jos birdie tulisi. Hyvä putti taas kerran ja pistetään birdie sisään ja päästään jo 3 alle paari. Väylä 14, 121 metriä. Kori on tosi paljon vasemmalla. Mä en oikein tästä väylästä hirveästi pidä. Toki jotkut tän osaa heittääkin, mutta mulle selkeästi pelkkä paari pelikirjassa. Heitin Essenceen vaan piikkihyssässä siinä toiveessa, että se lähtee poppaamaan ylös ja lähti sitten driftaamaan sinne vasemmalle mahdollisimman paljon. Olin tosiaan tuolla mutkan metikössä ja sieltä sitten lähäri tuli tähän C2:een ja valitettavasti ei C2:sta paarilla laittaminen kiinnostanut, niin täpätään sitten tuolta itse asiassa 4 metrin comebackeri sisään ja pataan sitten bogi. Väylälle 15 ja yllättäen MD1 taas kädessä. Yritetään heittää turnoveria tuonne oikealle, mistä kori löytyy.
tiltä näytti tosi hyvältä, mutta löysin sieltä sitten jonkinlaisen puun, mikä potkasi mut tonne metikön puolelle. Ja tästä taitaa korille olla joku 15 metriä, mutta linja onneksi tuolta löytyi korille. Ja siitä sitten käydään taas kerran täppäämässä paaria korttiin ja jatketaan seuraavaa. Väylä 16, radan top 2 vaikeimmat väylät. Pitäisi osua tuohon gappiin tai heittää metsän yli. Mä lähdin heittää metsän yli, mutta heitinkin metsän läpi. Olin kylläkin äärimmäisen tyytyväinen, että pääsin tosta läpi. Kakkosheitto tosiaan, vähän patent bending ja se on tuolla nurkan takana vasemmalla se kori. Tässähän meikäläinen luuli, että kikki oli aivan surkea, mutta todellisuus on, että se ohjaisikin mut just tota väylää kohti. Jos se ei olisi kikannut, niin se olisi mennyt todennäköisesti väylällä 23 se kiekko, sitten olisi otettu todella isoa lukua. Mutta onneksi tällä kertaa puut oli meikäläisen puolella ja tässä on tämmöinen noin 20-metrinen putti. Ei ole oikeastaan mahdollisuutta runata sen takia, kun oksat on eessä. Ja pelikirjassa oli muutenkin paariksi merkattu tämä väylä, joten äärimmäisen tyytyväisenä nappaan tämän paarin tältä väylältä ja lähden pois. Sitten lähtee niin sanottu birdie-metsikkö. Eli tässä on 5 väylän pätkä tämmöisiä suhteellisen helposti pirkotettavia väyliä. Tässä tosiaan oikealta löytyy kori. Meikäläinen nyt vähän epäonninen, heitto oli ihan hyvä, mutta taisin osua tuohon puuhun ja menin sitten kauniisti tähän kameran eteen. Tässä on tämmöinen 7-metrinen putti ja alarautaanhan se kilahtaa ja otetaan sitten ensimmäisestä lainausmerkissä pakkobirdistä vaan valitettavasti paari. Väylä 18. Tällä kertaa päästään heittämään alamäkeen. Extra softi taktikki tosiaan kädessä. Ihan meikäläisen lemppari lyhyisiin foreihin. Ja sieltä tulikin jopa ihan asiallinen hysse. Päästään tämmöiselle 4-5 metriselle putille ja napataan birdie siitä ja lähdetään eteenpäin. Väylä 19. Pakkobirdien pakkobirdie. Tämä on periaatteessa pelkkä lähäri heitto. 39 metriä pikkasen ylämäkeen. Onnistutaan heittää suoraan tolppaan kiinni ja ei tarvitse kuin kättä ojentaa ja napataan siitä sitten seuraava birdie-kortti. Väylä 20, kore väylä. Grace lähtee meikäläisellä. Heitän aivan väärään gappiin. En todellakaan yrittänyt heittää tuonne metsän läpi vai tuonne korille. Mutta taas päästinkin 5-6 metriselle putille. Meni kyllä tosi nätisti sieltä metikön läpi ja kyllähän me siitäkin birdie sitten napataan, että kyllä nämä metsän lahjat pitää aina ottaa vastaan. Väylä 21. Tässä ei, tää ei ole edes vaikea väylä. Voit heittää forea vasemmalta tai backeria oikealta, mutta jostain ihmeen syystä tää kyseinen väylä on meikäläisen pahin vastustaja. Näytti tosi hyvältä tiiltä heitto, mutta siellä oli pari oksaa, jotka pudotti sitten ton foren. Tässä vaiheessa ei enää voi metsää syyttää, vaan valitettavasti ihan omaa itseäni. Siinä olisi ollut ihan hyvät mahdollisuudet vielä ottaa paaria. Tässäkin olisi ollut ihan ok maistuttaa vielä bogiikin hyvällä lähärillä, mutta siinä sitten meni vähän vainonnut mua. Homma sekaisin niin sanotusti. Ja täältä ei pystynyt edes yrittämään bogipelastusta, joten layuppia vaan. Ja valitettavasti tämä sitten tarkoitti meikäläiselle tupla bogia, mikä tuossa vaiheessa kierrosta satutti aika pahasti, koska -5 olisi ollut todella asiallinen tulos ja enää 2 väylää, jotka kumpikaan ei järin vaikeita ole, niin jäi kyllä harmittaa tosi paljon. Toinen tosi lyhyt väylä, 22, 46 metriä, tosi tiukka heitto, mutta sen voi heittää sieltä metä yli forella ja crashata vaan puihin. Asialliseen paikkaan jäi tonne metsään, mutta 8 metrin putti ei kelvannut, joten paaria korttia. Viimeisellä väylällä tosiaan pitää heittää aukosta ja feidata vasemmalle. Meikällä lähtee pikkasen matalaan toi heitto, mutta onneksi lähti skippaamaan siitä. Tosiaan tuolla tommonen kulho, mikä kerää nätisti kiekot ja tämmönen 9 metrinen putti tarjolla, joka myöskin osuu taas vaihteeksi alarautaa ja pistetään paari korttiin ja sen pituinen tämä kierros. Se olisi eka rundi pelattu. -3 oma ennätys, mutta
aika paljon strokeja jäi radalle. Pari aika ikävän näköistä puttimissia, pari hazardia heittoa. Mutta uusi enkka itselle, miinus ykkönen oli edellinen. Alustava reittingi näytti 937 PDGAn puolella. Niin 8 sijaa tällä hetkellä ja 4 perässä johosta. Niin tässä olisi tunnin tauko ja sen jälkeen pitäisi mennä takaisin heti toinen kierros. Niin katsotaan, jos olisi parannettua. Tässä vaiheessa salattia naamaa ja kohti seuraava. Hei, ensimmäisenä iso kiitos, jos olet selvinnyt tähän asti videota. Ajattelin tähän loppuun tehdä vielä tämmöisen loppuyhteenvedon, koska toista kierrosta mä en loppujen lopuksi kuvannut kokonaisuudessaan. Kuvasin ensimmäistä 5 väylää, minkä jälkeen totesin, että valitettavasti mun on pakko lopettaa kuvaaminen ja keskittyä pelaamiseen. Joku varmasti arvaa, että pelaaminen ei lähtenyt hirveän hyvin. En tiedä miksi, mutta siinä heti rundin alussa koin, että oli oikeasti kaikki energia imetty meikäläistä pihalle. Ja kierros tuntui erittäin vaikealta. Mä laitan uudiskin tähän teille, että mitä tosiaan sen kierroksen aikana tapahtui. Perään tulee sitten, mikä oli kierroksen reitinki. Ja tässä näette sitten myös lopputulokset, jotka ei ollut häävejä. Eli toisin sanoen toista kierrosta ei valitettavasti eetteri ikinä tule, mutta onneksi tulevaisuudessa elämää helpottaa tämä DJI:n Pocket 2. Helpottaa kuvaamista huomattavasti, tai sitten jos saa vielä kuvaajan, jos loistavaa tulevaisuudessa näihin kisoihin, niin ei tarvii enää tuolla puhelimella tai tällä puhelimella, minkä näette nyt, eli iPhone 12 yrittää kuvata näitä. Se oli himpun hankalaa, niin en lähde enää puhelimella noita koko kierroksia kuvaamaan, että tulevaisuudessa tuolla Pocketilla yritän tehdä sitten vastaavaa ja toivon mukaan löydän aina kädin mukaan, joka voi sitten kuvaamisen hoitaa, niin mäkin voin keskittyä kokonaan pelaamiseen, mikä auttaisi varmasti etenkin noita toisia kierroksia. Iso kiitos kaikille puulikavereille, ketkä pelasivat meikäläisen kanssa. Kysyin heiltä, että haittaako kuvaaminen, ketä ei haitanut. Iso kiitos siitä, että sain kuvata molemmat rundit tai ekan rundin ja sen ensimmäistä 6 väylää seuraavaa. Ja oli kuitenkin mukavat kisat. Harmittaa tietenkin, että tuli totaalisesti sitten sulettua tuossa toisella rundilla, että olisi tuossa ollut potentiaalia pelata paljon paremminkin. Ja rata tosiaan oli tommonen, että miinusta pitäisi pelata, niin silloin kun pelaa plussaa ja etenkin toisella rundilla, milloin yleensä porukka pelaa parempia rundeja, niin sehän tarkoittaa sitten yleensä jämäsijoja, mitä tälläkin kertaa valitettavasti tuli. Mutta kiitoksia, kun katsoitte videon. Pistäkää kommentteihin, oliko kiva tämmönen kisarundivideo, että tykkäättekö katsoa tällaisia. Ja me nähdään ensi videossa. Se olisi moro!